Tervetuloa Siilin Composable Banking podcastiin. Tänään meillä on vieraana Juuso Paulasuo SOK maksamisen palvelut tiimistä visioimassa, miltä näyttää ja tuntuu täydellinen ostokokemus. Tervetuloa Juuso. Kiitos. Kuinka paljon asiakkaan maksukokemus vaikuttaa siihen koko ostoprosessin onnistumiseen? No hyvin paljon. Jos maksu ei onnistu, niin kauppa ei käy ja niin kuin tavara ei liiku. Maksaminen on siitä mielenkiintoinen ilmiö, että siihen liittyy niin kuin aika paljon tunteita loppujen lopuksi. Maksaminen on luottamusbisnestä. Jos kuluttaja ei luota siihen maksutapaan, niin se ei halua maksaa. Mutta sitten taas samaan aikaan niin se maksaminen ei saa olla liian vaikeaa. Turvallisuudesta ei saisi tinkiä, mutta sitten kuitenkaan se ei saa vielä liian pitkään. Ja tavallaan siinä vaiheessa, kun kuluttaja menee sen ostoputken loppuun ja on tekemässä sitä maksua, niin hänhän on ostopäätöksensä jo tehnyt, tietää, että haluaa sen tuotteen. Niin tosiaan se on sitä niin kuin kättä päälle ja lyödään kaupat lukkoon. Hyvin mielenkiintoinen ja monitahoinen osa sitä ostopolkua. Maalataan lisää täydellisestä maksu- ja ostokokemuksesta ja sen elementeistä. Jos sä kuvailisit täydellistä ostopolkua, mitkä on sen tärkeimmät elementit? Tämä on monesti se, missä itse ainakin kuluttajana koen niin kuin paljon kitkaa, siis perusasiat, tuotteiden löytäminen, se kaupassa navigointi ja tuotetiedot, tuotekuvat, että niin kuin niiden täytyy olla kunnossa. Asiakkaan täytyy saada riittävästi tietoa siitä, että mitä se on tekemässä. Ostopäätössä syntyy niin kuin monesti niin, että sulla on mielessä joku tuote, mitä sä oot hankkimassa, minkä sä haluat ja vähän puntaroit sitä, että mistä mä tän nyt ostan ja onko se nyt tämän valmistajan A vai valmistajan B tuote. Se, että jos sitä tietoa sen ostopäätöksen tekemiseen ei ole riittävästi saatavilla, niin eihän sillä niin kuin ostoputken jatkollakaan ole oikeastaan mitään väliä. Sitten kaikki se, mitä sen jälkeen tapahtuu, kun mä oon päättänyt, että hei, nyt mä haluan tämän tuotteen, niin lisämyyntiä ei tietenkään kannata unohtaa. Että jos nyt vaikka meikäläinen olisi tässä uutta telkkaria hankkimassa, niin voi hyvin olla, että mä haluaisin vaikka seinätelineenkin siihen, kaikki nämä niin kuin tuotesuositukset, mikä on mun mielestä aika monessa verkkokaupassa hyvin kunnossa. Mutta sitten sen jälkeen tietysti tämä kulminaatiopiste, eli sen checkouttiin päätyminen, niin sen täytyy olla helppo. Se ei saa enää olla niin kuin mikään kitkatekijä siinä, että sitten siinä vaiheessa, kun se ostopäätös on jo tehty. Mutta sitten taas niin kuin tuossa alkuun puhuttiin siitä, että niin kuin maksaminen on luottamusbisnestä, niin se turvallisuus ja se luottamus täytyy myös niin kuin näkyä siinä, että se ei saa olla liian helppo. En halua myöskään unohtaa kivijalkaa, että siellä tietenkin niin kuin, ehkä skene ei ole muuttunut niin paljon kuin mitä verkkokaupassa. Et edelleen siellä on kuitenkin tämä vanha kunnon kassa, missä niin kuin kaikki kulminoituu. Tässä nyt ollaan nähty uuden tyyppisiä kokeiluja. Esimerkiksi meillä on tullut näitä käsiskannereita moneen paikkaan, tosi näppäriä. Itse olen ainakin tykännyt on tullut itse palvelukassoja, mutta tälleen itteeni kun mietin kuluttajana, niin myös siellä kivijalassa mä en välttämättä aina mene itse palvelukassalle, mä en välttämättä aina ota sitä skanneria, enkä välttämättä aina mene linjakassalle. Se vaihtelee kyllä aika paljon sen mukaan kanssa, että miten paljon mulla on niitä ostoksia siinä, onko mä yksin vai onko mä lasten kanssa siellä kaupassa. Tämä niinku monimuotoisuus ja ne erilaiset asiakkaiden mieltymykset, niin ne on hyvä huomioida ihan siellä kivijalassa myös. Just näin. Taas jälleen kerran semmoista niinku tilanne- ja hetkisidonnaista niinku osakseen. Että onko sulla kiire myöskin, niin sitten valitset sä niinku,
minkä tavan sitten toimia siellä ehkä kaupassa, jos niitä vaihtoehtoja on ton verran, mitä kuvailit kanssa. Miten asiakasdata ja personointi liittyy täydellisen maksukokemuksen rakentamiseen? Ehkä niin kuin jälleen tässäkin mä palaan siihen, että näitä ostohetkiä ja niitä tarpeita on niin kuin monia erilaisia. Just vaikka tuolla kivijalassa, niin personointi voi olla niinkin pieni asia, että se palvelu on itse asiassa henkilökohtaista. Meillä on nykypäivänä vaikka noita niin kuin softposseja, niin sen sijaan, että annetaan se asiakkaan itse siellä myymälässä vähän vaeltaa ja vaikka vaatekaupassa kysytään, että tarvitsee apua ja ynnä muuta, niin, mutta sitten kuitenkin se asiakas menee loppuviimein sinne kassalle, niin sen sijasta niin se myyjä voikin olla koko ajan siinä ostopolun varrella mukana ja maksukin saadaan ehkä hoidettua se softpossin ansiosta siinä. Et niinku, se voi olla ihan näinkin simppeliä ja näinkin niinku, ihmisläheistä tekemistä. Mutta sitten totta kai niinku, kaikki ne syötteet, että personointi, sehän lähtee jo ihan tuosta niinku markkinoinnista. Tiedetään, että mitä nyt minä Juuso tässä kuluttajana haluan. Osataan kohdentaa tarjouksia oikein, luoda niitä täkyjä, että minkä takia mä haluaisin mennä kauppaan juuri tänä päivänä tai mitkä on mulle relevantteja tarjouksia. Ja sitten taas niin maksamisen osalta, niin totta kai niin kuin, no ehkä tämä personointi ylipäätään, niin mun mielestä siinä tulee vahvasti tuo buy now, pay later ja niin kuin sen mahdollisuudet, niin ehkä jälleen kerran sitä, että onko mä nyt ostamassa niitä rukkasia lapselle vai jotain poreallasta, että minkä tyyppistä niin kuin kampanjaetua mihinkin niin kuin halutaan tarjota. Miten pitkälle maksukokemuksen saumattomuudessa voidaan mennä ilman, että se turvallisuus kärsii? Me ollaan tästä turvallisuudestakin puhuttu tässä jo vähän. Joo, mun henkilökohtainen vankkumaton mielipide on se, että maksamisen turvallisuudesta ei saa ikinä tinkiä. Ja kyllä niin kuin, se kyllä ohjaa myös tuossa päivittäisessä työssä sitä tekemistä. Mutta totta kai sitten kun ne turvallisuuden raamit on kunnossa ja meillä on ikään kuin tiedossa se kehikko, missä me liikutaan, niin sitten taas siellä täytyy pohtia just niitä niin kuin asioita, että no jos nyt vaikka rakentaa jotain niin kuin maksunäkymää, niin totta kai sen pitää olla sillä tavalla turvallinen verkkokaupassa, että sä voit sinne niin kuin syöttää korttinumerosi ilman, että mitään niin kuin turhia riskejä on olemassa. Mutta sitten yhtä lailla niin sen pitää olla helppoa, sen pitää olla intuitiivista ja niin kuin lähtee ihan tuosta niin kuin käyttöliittymäsuunnittelusta ja kaikesta. Tulevaisuuden visioista, jos maalaillaan pikkusen lisää ja vähän isommalla pensselillä, millaisia uusia teknologioita on tulossa, jotka voi mullistaa sen maksukokemuksen? Mikä on sun näkemys? No tietenkin niin kuin AI, mistä tuossa aikaisemminkin turistiin aika paljon, niin uskon, että ei olla vasta kun raapastu pintaa sen osalta, mitä kaikkea tullaan näkemään, just vaikka niin kuin AI-agenttien, oli se sitten kuluttajan puolella tai siellä kaupan puolella. Sitten digitaaliset valuutat, CBDC, se on iso tämmöinen ilmiö, mitä tuolla maailmalla kun tapahtuu kautta linjan, niin en tosiaan siltä ilmiöltä ummistaisi silmiäni. Walletit, kaikki ne lisäarvopalvelut, mitä niin kuin niiden ympärille pystytään ja niiden sisälle pystytään tuomaan. Et nämä on ehkä semmoista niin kuin 3 selkeästi isointa, mitä niin kuin seuraan tällä hetkellä. Mutta sitten, kuten hyvin usein ollaan niin kuin tässä nähty, että tulee tämmöisiä odottamattomia asioita, mitä kukaan ei osannut ennakoida, niin tämmöinen X-factor, että kukaan ei tiedä, missä se tällä hetkellä lymyää, tuleeko se tuolta takavasemmalta vai etuoikealta. Tosiaan niin kuin kannattaa aina kuitenkin
pitää mielessä se, että joku tämmöinen yllättävä tekijä voi ilmaantua. Tekoäly on mun mielestä myös hyvä esimerkki, että onhan sitä puhuttu, mutta osasitko itse kuvitella vaikka 4 vuotta sitten, että miten niin kuin nopeasti tämä kaikki lähtee liikkeelle? Ei. En missään nimessä, ainakaan itse omalta kohdalta. Tämä on kyllä yllättänytkin, että miten niin kuin hyvin, vaikka jos käyttää Cloudea tai ChatGPT:tä, että miten hyvin ne osaavat jo vastata kaikenlaiseen ja ratkaista pulmia ja auttaa mua mun omassa työssä vaikka. Just näin, kyllä. Sama ja niin kuin toinen mun mielestä hyvä esimerkki on just nämä kosketusnäytöt. Siitä nyt ei kuitenkaan niin kauhean monta vuotta ole, kun 330 näppäiltiin tuolla tai ylipäätään, että niin kuin joku kommunikaattori oli se niin kuin high-end juttu, mutta nykyään niin kuin kosketusnäyttöä on joka puolella. Mites sitten biometriset tunnisteet, kuten vaikka kasvo- tai äänitunnistus, minkälaista roolia ne näyttelee sitten maksamisen tulevaisuudessa sun näkökulmasta? Joo, tämä on ehkä semmoinen teema, että mä vähän niin kuin haluaisin katsoa tätä meidän omaa arkipäivää ja omaa lähiympäristöä niin kuin laajemmin ja kauemmas. Eli vahva tunnistautuminen, oli se sitten biometriikkaa, PIN-koodeja, mitä vaan. Sehän on meillä täällä niin kuin Pohjoismaissa ollut aika arkipäivää jo pitkään. Ja se, että miten kun globaalisti kuitenkin, niin eihän tämmöisiä niin kuin vielä kauhean laajalti loppujen lopuksi käytetä. Se maksamisen turvallisuus, totta kai biometriikka ja ylipäätään on se niin kuin vahvan tunnistamisen metodi mikä hyvänsä, niin totta kai se aina lisää sitä turvallisuutta. Mutta ihan niin kuin maailmanlaajuisesti se ei ole mitenkään niin kuin, yleistä vielä isossa kuvassa. Ja sitten tietysti jos ajatellaan niin kuin kansainvälistä kauppaa, niin kuka vaan voi ostaa mistä vaan, mutta kyllä mä jotenkin ainakin niin kuin kaupan edustajana tykkään siitä, että mä voin luottaa siihen, että se mun asiakas on niin kuin oikeasti juuri se, joka väittää olevansa. Kyllähän niin kuin fraudit kasvaa ihan mieletöntä vauhtia globaalisti ja on niin kuin hirvittävää ajatella, että jos meillä ei ole niitä työkaluja niin kuin näiden kitkemiseen, niin kyllähän niin kuin biometriikka ja ylipäätään niin kuin erilaiset tunnistautumisen metodit ja sen asiakkaan tunteminen, niin se on yksi tehokas keino kitkeestä. Just näin. Ja sitten jos miettii vaikka tämmöistä niin kuin vaikka kasvotunnistautumisella tai niin kuin kasvojen kanssa maksamista, niin sitten siihen liittyy ehkä semmoista niin kuin datan sensitiivisyyttä, että haluanko, että tietoni kasvoistani ovat jossain niin kuin järjestelmässä ja missä ne oikeasti on. Uskot sä, että jos lähdetään miettimään maksutapoja ja tätä, että on puhuttu digieurosta ja digitaalisista valuutoista, maksukorteista, käteisestä, miten se niin kuin maailma tulee ehkä, miltä se tulee näyttämään. Uskotko sä, että perinteiset maksukortit tai käteinen katoaa tulevaisuudessa kokonaan? On selkeä globaali trendi, että käteisen käyttö vähenee koko ajan. Siihen suuntaan me mennään vääjäämättä. Se on mun mielestä ihan kiistatonta. Mutta se, että mikä se vauhti tulee olemaan ja lisäksi käteisellä on vielä tiettyjä etuja, mitä ei oikein niin kuin muualta löydy, että sähköt on poikki ja tietoliikenne on poikki, niin mä nyt voin edelleen kuitenkin maksaa sillä käteisellä rahalla, että mikään muu ei siihen niin kuin toiseksi kykene. Ja sitten taas täytyy miettiä vähän niin kuin Suomea ja Pohjolaa kauemmas, että meillä on edelleen niin kuin maita, missä käteinen on niin kuin yleisin maksutapa. Et tietysti tullaan näkemään niin kuin sitä, että varmasti yksittäiset kauppaketjut saattaa lopettaa käteisen vastaanottamisen ja varmaan niin kuin tulee semmoisia liiketoimia ja niin kuin
asiointiympäristöjä, missä sitten käteisestä luovutaan. Että jos nyt ajattelee vaikka jotain polttoainejakelua kylmäasemilla, niin kyllä se käteisen käsittely alkaa olemaan jo aika kallista. Sitten tulee ihan tämmöisiäkin seikkoja kuin vaikka kun turvallisuus ja onko käteistä ok käsitellä niin kuin läpi yön auki olevissa paikoissa. Ne voi olla alttiita ryöstöille. Sitten jos miettii vähän sinne pidemmälle tulevaisuuteen, oikeasti leveillä ja lavella pensselillä, niin mä oon itse tykännyt käyttää tämmöistä mielikuvaa, että jos me löydetään tuolta joku asumiskelpoinen planeetta ja päätetään, että hei, nyt me rakennetaan avaruusalus, millä lähdetään asuttamaan toista taivaan kappaletta, niin kannattaako meidän ottaa mukaan käteistä vai kenties jotain niin kuin tärkeämpää? Pitkässä juoksussa niin kyllä mä niin kuin näen, että vääjäämättä raha ylipäätään, se ei ole pelkästään niin kuin maksuväline, vaan ehkä niin kuin mitä raha on ja niin kuin mitä sillä tehdään. Mites vielä kortit? Uskotko siihen, että korttimaksaminen tulee katoamaan tulevaisuudessa? Kortti ehkä niin kuin fyysisenä muoviläpyskänä ehkä, mutta kuitenkin nämä niin kuin korttiraiteet tuolla taustalla. No me ollaan nähty nyt, että walletit on tullut markkinaan, mutta nehän käyttää kuitenkin korttiraiteita siellä taustalla. Ja edelleen mun mielestä niin kuin vaikka tarvitaan vaihtoehtoisia maksutapoja, maksuskeemoja, niin kuitenkin siihen korttimaksamiseen liittyy niin kuin edelleen semmoisia etuja, mitä niin kuin mikään muu maksutapa ei tarjoa. En näe, että mitenkään niin kuin kauhean lyhyellä aikavälillä niin kuin aika ajaisi korttien ohi jollain tavalla. Mutta jälleen kerran, kannattaako niitä muoviläpysköjäkään sinne avaruusalukseen pakata? Ei välttämättä. Hei, sitten viimeinen. Tämä on meidän suosikkikysymys aina vieraille. Ylipäätään pyydetään vähän semmoista niin kuin, ideointia ja just tämmöistä ajatusleikkiä. Jos sä voisit toteuttaa yhden maksamiseen liittyvän innovaation ilman mitään rajoituksia, unohdetaan ne. Mikä se olisi? No, mulla on ehkä 2 juttua mielessä tähän. Toinen on ehkä tämmöinen niin kuin vähän vakavampi, eli kyllähän tällä hetkellä, jos miettii maailman tilannetta ja mitä tarvitaan, niin kyllä mä oikein mielellään näkisin eurooppalaisen maksutavan, maksuskeeman, mikä aidosti toimii ympäri Eurooppaa, mikä on turvallinen, varmakäyttöinen ja mikä on myös helppokäyttöinen ja kuluttajien mieleen. Ihan jo niin kuin maksamisen kustannustehokkuutta, kilpailuasetelmaa ja niin kuin yhteiskunnan huoltovarmuutta ajatellen, niin en näkisi lainkaan huonona asiana, jos jokin tämmöinen näkisi päivänvalo. Mutta sitten tämä toinen seikka, mikä mulla on pyörinyt mielessä, miten mä voisin opettaa mun lapsille niin digitaalista rahan käyttämistä. Kuten niin kuin kaikki, jotka maksamisen parissa työskennellään, tiedetään, että pankeilla ja maksupalvelun tarjoajilla on tämmöisiä omia niin kuin sandbox-environmentteja. On ihan hienoa, että me voidaan niin kuin verkkokauppana rakentaa integraatiota näihin ynnä muuta, mutta olisi tietysti hirveän kiva, että niin kuin kuluttajillekin olisi tarjolla jonkinlaista sandboxia, missä harjoitella asioita. Lapset ja nuoret on yksi selkeä kohderyhmä, mihin niin kuin tämmöistä kaivataan, mutta ihan jokaiselle tämä tekisi hyvää. Petosrikollisuus ja niin kuin huijaukset, tietojen kalastelu on puhuttanut tässä viime aikoina hyvinkin paljon. Yksi seikka, mihin nämä rikolliset tähtää, niin sehän tietenkin on se, että koitetaan esiintyä vaikka pankin tai viranomaisen niin kuin ympäristönä, niin pitäisi olla niin kuin työkaluja siihen, että me voidaan itse opetella ja tutustua siihen, että miltä sen maksamisen tai miltä tunnistautumisen kuuluu näyttää, miten se toimii
Ja sitten taas vastaavasti meidän pitää tietää, että mitkä on niitä red flaggeja, että milloin kyseessä on niin kuin huijaus, mitä pitää välttää, miten pitää toimia. Tuo on erittäin hieno ajatus, tuommoinen niin kuin simulointi siihen niin kuin kokemukseen. Just varsinkin, jos on pienempiä lapsia ja muuta, niin eihän niitä keinoja ihan hirveästi ole enempää kuin just se käteinen ja sitten ruvetaan oikeasti niin kuin harjoittelemaan. Ja sehän voi olla lapsille, tai sitten kun mitä niin kuin vanhemmaksi kasvetaan sitten, niin vähän semmoinen outokin asia, se niin kuin käteinen raha. Just näin. Kun pyöritään kuitenkin mobiilissa, sit saa oman puhelimen jossain vaiheessa ja Kyllä. muuta. Ja missä kuulijat voi seurata sun ajatuksia ja oppia lisää näistä aiheista? LinkedIn on toi pääasiallinen kanava, missä on tullut näistä asioista ääntä pidettyä ja tuun kyllä pitämään jatkossakin, että saa seurata. Kiitos paljon Juuso siitä, että tulit meille vieraaksi tänne. Kiitos, oli oikein mukava.